Why, hello there. We have... Well, he's playing Galaxy. Ah, yeah. Yeah. Button checks. Also exciting. So... Mitä? Eikö se ole tuo jossain tuolla? Se on mun mielestä... Jaa, kenguru kanssa on vielä täällä. Jaa. Mitä? Jaa, mä lähdin sinne. Jaa. Täällä on. Rauhisvaihe vaikuttaa tosi onnelliseen. Ah, se ei ollut perfekti. Eka erä oli. Tää näytäkin hieno peli. Eiks tää ookin hieno peli? Mikä? Cross Under Super. Jaa, siellä... Siellä rauhista pidetään ihan pelle. Niin kaksi perfektiä sai rauhista. Joo, mutta toi nyt ei vuoriksi sanoo pelannut tota näin Jagamia vastaan ja se pelasi Dalsimia. Et sillä on kyllä ihan niinkun... Se kyllä tietää hyvän Dalsimia. Ai niin joo, vois täällä. Siinä on Rauhison Akuma ja Boorisan Elfuerte. Odotas. Tähän sais jotain huvittavaa.
Thank you.